Mulla on se kuumaliimatrauma, kun mä oon kerran hakenut tuonne taideteollisen korkeakoulun askartelupuolelle. Enkä mä tajunnut, että ne toiset ihmiset, mulla oli tää asu, koska mä halusin vakuuttaa heidät, että mä olen todella intohimoinen askartelija. Mä menin siis tuonne lavastuspuolelle, kun mä ajattelin, että jos mä olisin kuitenkin lavastaja, mähän on siis monilaikas ihminen, niin mä olisin voinut olla lavastaja. Mä pääsin sinne jatkoon, mä menin sinne pääsykokeisiin ja tulin sinne ja mä olin ottanut, koska oli kuitenkin luvassa taideteollinen korkeakoulu. Mm. Mä olin ottanut kaikki mun askartelutarvikkeet, eli sakset ja puukynät. Ja mä tuun sinne, mä katson, kun sieltä tuo jengi tulee semmoiseen niinku arkkujen kanssa. Siis semmoiseen niinku, askarteluarkku. Siis semmoiset niinku työkalupäkityyppiset, niin. Semmoiset, tiedätkö, mitä niinku vanhoilla miehillä on niiden niinku autotallin takaosan niin. Työkaluverstashuoneella. Eli semmoinen, mikä avataan näin ja sitten se aukeaa sellaisessa kolmessa tasossa ja sitten ne tietysti rupesi virittämään niiden kuumaliimoja. Niin mä olin siis kuumaliima, kun mä en ole ikinä nähnyt. Nyt niin. Mä oon nähnyt, mutta en ole ikin käyttänyt. Niin. No nyt mä oon käyttänyt. Nyt on käyttänytkin. Niin tää kun olisi tapahtunut ennen sinne, niin mä olisin voinut päästäkin sinne, mutta eihän mä mitään päässyt, siis, kun en mä olikin kuumaliimaa nähnyt.